kirjan ja autolia, Juppi tai Jutti. Voi työtäkin, konfetti ja tietenkin truppi. Jopa kävele ruumis, mutta palloa kolo. Mutta yksi ei koskaan liity joukkoon, nolo! Golfiakin. Kerran voi kokeilla, kuinka käy swing, kun on ruutu housut. Koomiset kärryt ja koominen maita, heidän vetin kallit kengät. Poissa rattas ja välissä aina, tysvätillä viheriöillä voit käydä vain kerran. Mut kertakäynnillä jo tilanne muuttuu sen verran, et sua ei enää vakavasti oteta.